Suomessa lämpö on edellytys lähes kaikelle. Ilman lämpöä koulut ja hoivakodit eivät voisi toimia. Teollisuuden prosessit eivät pysyisi käynnissä. Lämpö on edellytys sille, että ihmiset voivat tehdä työnsä ja elää hyvin. Mutta samalla kun lämpö pitää meidät liikkeessä, sen tuottaminen on pitkään perustunut järjestelmiin, jotka eivät enää vastaa nykypäivän vastuullisuustavoitteita. Moni yritys ja kunta haluaisi siirtyä tuottamaan lämpöä uusiutuvan energian polttoaineella. Vihreä siirtymä on ajankohtaisempi kuin koskaan. Kuitenkin investoinnit, ylläpitovastuut ja epävarmuus uudesta teknologiasta saavat helposti miettimään kahdesta. Niinpä halusimme muuttaa tapaa, jolla lämpöä ajatellaan. Halusimme tehdä vihreästä siirtymästä organisaatioille mahdollisimman helppoa. Me muotoilimme lämmöstä palvelun. Kun lämpö on palvelu, se ei enää ole laitteistoon tai ajallisiin resursseihin liittyvä investointi. Tällöin me huolehdimme kaikesta. Laitteistoinvestoinnista, polttoaineista, laitoksen ylläpidosta ja huollosta. Me jopa valvomme lämpölaitoksia vuorokauden ympäri, vuoden jokaisena päivänä. ProPelletin lämpöpalvelussa asiakas maksaa vain lämmöstä, jota käyttää, ja saa samalla varmuuden siitä, että lämpö toimii päivästä, viikosta ja kuukaudesta toiseen ilman yllätyksiä. Pääasiallisena polttoaineena on kotimainen puupelletti. Tämä uusiutuvan energian polttoaine valmistaa metsä- ja sahateollisuuden sivuvirroista, jotka muutoin päättyisivät jätteeksi. Pelletti tarjoaa korkean lämpöarvon. Se palaa puhtaasti ja tehokkaasti. Moderneilla laitteistoilla voidaan saavuttaa jopa 90% hyötysuhde. Se on resurssiviisasta lämpöä, hiilineutraalia, tehokasta ja toimitusvarmaa. Pelletin tuotanto työllistää kotimaassa. Jokainen tuotettu kilowattitunti tukee suomalaista työtä ja edistää siirtymää pois fossiilisista polttoaineista. Meidän tarinamme uusiutuvan energian edelläkävijänä alkoi jo 10 vuotta sitten. Silloin halusimme tehdä lämmöstä paitsi vastuullista, myös reilua ja helppoa. Tänään ProPellet on mukana lämmittämässä suomalaisia yrityksiä, kuntia ja yhteisöjä ympäri maan. Ja vuosittain rakennamme 20 uutta lämpölaitosta. Me uskomme, että tulevaisuuden energia on uusiutuvaa, paikallista ja palveluna tuotettua. Kun se tehdään oikein, se on myös taloudellisesti järkevää. Meidän mielestämme lämpö syntyy yhdessä tekemällä, luotettavasti, vastuullisesti ja pitkäksi aikaa.